No on se tosi tärkeä, että se eka peli kuitenkin jonkun verran antaa osvittaa siitä kuinka me ollaan valmiita niihin karsintoihin ja millainen me ollaan joukkueena. Tosi tärkeää saada hyvä tulos ja ollaan tosi innoissaan kyllä matkalla tätä ekaa peliä. Joo, me katsottiin joukkueen kanssa yhdessä peliä ja siinä näkyy kyllä aika selvästi millainen joukkue ne on. Että ne on tosi tiiviit puolustaa just keskellä taitavia pelaajia, kova joukkue. Mutta kyllä se löytyy myös niitä, että missä niillä on tilat ja mihin me voidaan iskeä. Totta kai nähtiin, että se on tosi, tosi kova vastustaja tulossa, mutta just myös ne, että mihin me osataan iskeä ja mitä me halutaan. Totta kai niillä on nyt jo kokemus siitä ekasta karsintapelistä, että sinänsä heille hyvä asia, mutta toisaalta he ovat just pelanneet, joutuvat matkustaa tänne Suomen Turkuun. Että toivotaan, että ne ovat edes vähän väsyneitä, että meillä on se etu, että me ollaan terävällä jalalla liikkeellä ja heti pelialusta mukana, että se on vähän sekä että. No, en mä voi sanoa, että ihan 100% mulle sopii, että on se kuitenkin aika juoksuvoimasta ja fyysistä. Että ei siinä kyllähän mä niinku pystyn niinku juosta ja olla fyysinen, mutta on vähän enemmän tottunut sellaiseen, että pelataan ja rakennetaan ja vähän enemmän pallopitoa ja hallintaa kuin sitten niin suoraviivaisesti, mitä sitten siellä Jenkeissä. On vasta 8 kuukautta siellä sille ollut, että vaikea sanoa, että missä on kehittynyt, mutta on huomannut kyllä, että on niin kuin, siihen sen joukkueen taktiikkaa niin on sille osannut niin kuin sopeutua ja on niin kuin löytänyt omat vahvuudet siitä taktiikasta. Että se on vaikea sit sanoa, että onko ylipäänsä kehittynyt tai sille, mutta sitten on huomannut kehitystä siinä omassa pelaamisessa siinä uuden joukkueen niin kuin muodossa. Jos pystytään hyvin piettämään omaa pää puhtaana, niin sitten meillä on niin kuin nopeat kärjet ja ollaan aika vaarallisia vastahyökkäyksissä, mitä noissa viime karsinnoissa sitten huomattiin myös. Voisin sanoa, että ne on aika meidän niin kuin aseet. Myös tietenkin niin ollaan treenattu enemmän sitä itse rakentamista ja pallon pitämistä, että toivottavasti nähdään sitä myös tuossa tiistain pelissä. No toivottavasti nähdään, että olen päässyt kerran tekemään maalin tuolla, että olisi ihan kiva saa lisää niitä, että on tullut pääpelaamista tullut treenattua, että pääsisi ainakin kulmissa sitten niin nikkaa yhden maaliin, niin olisi kyllä ihan kiva.